Tervehdys. Kaikkea sitä tulee vastaan, kun näitä vehkeitä tässä räpää harrastuksekseen aikansa kuluksi, niin ei ole ennen kyllä tämmöstäkään tullut nähtyä, että siis käynnistin naru, niin se on niin kuin kun ei osattu tehdä tuohon pientä solomua. Tolle kohtaa, mihinkä mun sormi näyttää, ei osattu tehdä pientä solomua. Niin se on vedetty niin kuin koko käynnistimme kynsien ympäri toi naru. No nyt se näkyy tuossa. Täällä on kuusenneulojakin vähän. Puhalletaan vähän pois. Niin se on vedetty tuohon ympäri. Ja sitten tehty tommonen, mikä siansorkkasolmu tohon nyt on tehty. Ja sitten jätetty helvetin pitkä tämmönen narun, käynnistysnarun pää tänne, käynnistyn kotelo. No, se saa sitten pikkusen kyytiä täällä näin, kun vauhtipyörä pyörii. Puhalle. Täällä ei muuten yhtään puristuksia. Tää on muuten leiponut kiinni. No ei silloin väliä tää varaosa. Elinten luovuttaja. Niin ei ole tämmöstäkään kyllä ennen tullut näkyviin. Mutta että onpa se nyt saanut sitten niin kuka nyt on korjannutkin, niin on saanut sitten taas niin kuin hetkeksi aikaa sahan toimii. Huhhuh, no joo, meitä on moneksi. Kyllä, joo, täytyy tosta noin purkaa. Ottaa toi sammutin veks, sammutin katkaisija, joka on tässä. Tällainen pieni hengetön katkaisija, mikä tulee sitten niin tämmöiseen leikkisahan näköiseen. Tää on Omelite. Toi on partneri, mutta sama Electrolux on nää tehnyt, niin tästä on katkaisija hajalla. Ei toimi, se täytyy sammutella aina ryypyllä, niin jos sen jollekin myy tosta noin, niin kyllä se täytyy kunnossa olla. Ja tässä on se erikoinen vielä, niin tää on, laitetaan tohon noin, tää on Ranskassa tehty. Omelite, France, elikkä, ei ole tehty Jenkeissä eikä ole tehty Kanadassa, niin kuin näitä Electrolux-yhtymähärveleitä on, niin, tää on Ranskassa tehty. Eikä saa osia. Eilen googlailin, niin terälaippaa ketjua, niitä saa. Niin samalla sai nyt tuohon puuttuvan ruuviin ja sitten tuonne tulee se lukkokappale. Saa ne laittaa tässä aikansa kuluksi kuntoon. Mutta että kaikenmoista sitä osuu kyllä. Kaikenmoista sitä osuu silmiin, kun näiden kanssa räpylään. No, eipä se. Meitä on niin monenmoisia seppiä ja sitten täytyy ostit itselleni vähän sen niin kuin luksusta. Ei tarvitse enää käyttää narua. Kun sä haluaa koneen toppiin, niin. Vissin kautta tilasin, tuli Ranskasta. Olikohan tämä nyt 6 vai 7 euroa postikuluinen. Huonompaakin menee rahaa. Oishan tämän pystynyt niin tekemään tuommoisesta vanhasta pitkäkierteisestä sytytystulpasta kiinni. Elikkä oltaisiin vaan niin kuin napsastu tuosta. Oho, nyt tässä käsitärääkin.
No, se on näin vaikeaa. Ei meinaa onnistu. Niin nää määrätuskärkiä toi keskielektroni pois ja sitten hitsataan tohon kupu. Niin sillä se sais tehtyä, mutta en ole viittinyt alkaa teki. Että naru on ollut siinä vaiheessa helpompi, niin. Tulipahan nyt hommattua sitten tämmönen. Joo, kyllä. Mutta, ei tässä nyt ole mitään sen ihmeempää, että. Aattelin nyt sen verran. Huvitti itteekin kyllä, kun näki tosiaan tämän narumysteerin, että voi juman kekkaa. No joo, mitäpä näitä ihmettelemään. Ei tässä nyt sen kummempaa muuta ole. Näihin kuviin, tunnelmiin. Moikka!